ikuisuuskysymyksiä, jota ihmiset on esittäneet toisiltaan jo pitkän aikaa, on se, että onko tuolla jossain kaukana avaruuden syövereissä muita älyllisiä sivilisaatioita meidän ihmisten ohella. Mä oon jo pitkään tykännyt täällä YouTubessa käsitellä avaruutta ja ihmetellä sen suuruutta ja kaikkia sieltä löytyviä mysteereitä. Ja yksi kiehtovimpia asioita on mun mielestäni aina ollut se, että tutkijoiden arvioiden mukaan meidän havaittavassa universumissa on reippaasti yli 100 miljardia erilaista galaksia. Ja se tuntuu ihan älyttömältä, koska miettikää yhtä galaksia, kuinka isosta kokonaisuudesta siinäkin on jo kyse. Henkilökohtaisesti mä oon täysin vakuuttunut siitä, että älyllisiä sivilisaatioita on meidän ihmisten lisäksi myös muitakin. Tästä elävä todiste ollaan me ihmiset täällä. Jos täällä elämä on mahdollista, meillä on jonkin sortista aivotoimintaa nyt ainakin, niin minkä takia tää sama sattuma ei olisi pystynyt toistua useammalla muullakin kappaleella? Toki se on varmastikin epätodennäköistä, mutta ihan takulla, jos me tiedetään, että on niin valtavasti galakseja, siellä tulee olemaan näitä sattumia jonkin verran. Mutta kuinka paljon tarkalleen? Tässä videossa me ei kuitenkaan mennä ihan koko ulkoavaruuteen asti, vaan nyt me rajoitetaan tää kysymys ainoastaan meidän linnunrataan, eli Milky Way Galaxyin. Ainoastaan meidän linnunrata, missä meidän aurinkokunta on osana, on myös ihan käsittämättömän iso. Ja arviolta linnunradassa on 200-400 miljardia tähteä. Miettikää, niin monta vastaavaa aurinkoa ja niillä kaikilla auringoilla voi olla niiden omia kiertolaisia. Joten pelkästään tällä linnunradalla saattaa olla jo älyllistä elämää. Ja itse asiassa jotkut tutkijat on pyrkineet vastaamaan tähän kysymykseen, ja me ollaan saatu hauskoja arvioita.